Tämä on pienin Fanta, jonka olen koskaan nähnyt. Vau! Onko tämä purukumin makuinen juoma? Vau! En ole koskaan kokeillut sitä! Mikä tuo on? Ja minulla on suuri pullo Skittles-makuista juomaa. Siistiä, eikö? Miksi naurat? Aloitetaan minusta. Okei, anna minun kokeilla sitä. Odota, joten se ei ole limonadia? Siistiä. Se on hunajahyytelöä Fantasta. Se venyy niin herkullisesti. Siistiä. Herkullista. Ups, olen pahoillani. No, olen valmis. Quentin, nyt on sinun vuorosi. Tietenkin, kokeilen heti, mutta minulla on ongelma. En saa puristettua hyytelöä pullosta. Mitä minun pitäisi tehdä? Okei, minulla on, kaikki voimat. Odota, minulla on idea. Lainaan hiuslenkkiäsi. Okei, kiitos. Nyt laitamme kuminauhan pullon ympärille. Okei, anna minulle lisää. Mitä sinä teet? Lopeta. Quentin, minun hiukseni. Ei, en halua niiden olevan vapaana. Okei, olen pahoillani, jes. Mutta tämä on välttämätöntä laitteelle ja kokeelleni. No, onnistuuko hyytelön puristaminen ulos tällä tavalla? Joo, mitä enemmän kuminauhoja, sen parempi. Okei, katso, se toimi. Hienoa. Fysiikka on mahtavaa. Joo, tämä on niin herkullista. Mietin, voinko puhaltaa kuplan. Kokeillaan. Wow, se oli niin hauskaa. Jess, oletko kunnossa? Ei, minun hiuslenkkini. Pilasit kampaukseni ja veit hiuslenkkini. Hyvä on. No, jatkan hyytelöni syömistä. Olen yhä pahoillani. Haluan puhaltaa kaikista suurimman kuplan. Katso, nyt voin tehdä ilmapallon Jessille. Ja ehkä hän ei ole niin vihainen minulle. Mikä se on? Ilmapallo? En tarvitse sitä. Mutta yritin niin kovasti. Tämä ilmapallo ei palauta minulle hiuslenkkejäni. Tykkään tuloksesta paljon enemmän. Nyt kaikki on reilua. Nyt olen kokonaan purkan peitossa, Jess. Se on julmaa. Miley, mille sinä naurat? Syö jo hyytelösi. Oi, niin. Olet oikeassa, Quentin. Niitä on niin paljon. Meidän täytyy kokeilla sitä pian. Avasin pullon, mutta en voi puristaa sitä ulos. Minulla on idea. Laitan dynamiitin pulloon. Sytytä se ja nyt odotamme. Okei, pian dynamiitti räjähtää. Aikaa ei ole paljon jäljellä. Hei, kaikki. Odota, minne hän on menossa. Odota, Jess, katso tätä. Se on dynamiittia. Auta. Voi ei. Olen ihan sateenkaarijellyssä. Se onnistui. Nyt voit kokeilla. Kuinka herkullista. Oi, nam. Rakastan tätä. En näe mitään apua. Minun täytyy ottaa pois lasit. Mitä täällä tapahtui? Kaikki on niin tahmeaa. Voi, en näe. Odota, mikä tuo on? Niin herkullista. Jess, tule kokeilemaan. Oi, olet oikeassa. Se on todella herkullista. Oi, mikä söpö pieni jäätelö. Mutta se on niin pieni, eikä riitä minulle. Entä teille? No, minulla on keskikokoinen ämpäri jäätelöä. Se sopii minulle. Mutta katso minuun. Tämä on pieni jäätelö verrattuna minun jättimäiseen jäätelöämpäriini. Tytöt, olen iloinen. Täällä on kokonainen tonni jäätelöä. Mutta aloitamme Mileystä, koska hänellä on pienin jäätelö. Joo, Miley, jatka vain. Okei, kokeillaan. Syön pienen lusikalla. Juuri niin pieni kuin tämä ämpäri. Sopii, eikö? Okei. Vau, tää on niin hyvää. Haluan pitkittää jäätelön nautintoa ja syödä sitä vähän kerrallaan. Joo, tää on niin hyvää. Rakastan vain tätä makua. Hei, Miley, voisit hieman nopeuttaa muuten jäätelömme sulaa sua odottaessa. Okei, autan sua siinä. Okei, siitä vaan. Syö se kokonaan. Joo, ole hyvä. Mutta halusin pidentää hetkeä. No, siihen ei ole aikaa. Tule, Jess, nyt on sinun vuorosi. Mahtavaa. Kokeillaanpa sitä. Minulla on isompi lusikka. Vau, kuinka herkullista. Haluan toisen lusikallisen. Vau, nam. Jäätelö on ensimmäisenä herkuista.
lusikallinen. Voi, niin hyvää. Olen niin jäässä. Ystävät, auttakaa minua. Sinä olet syönyt todella hitaasti. Tule, syö. Nopeammin. Miksi ei? Minä autan sinua. Käytetään poltinta. Sen avulla voin sulattaa jäätelöäsi hieman. Nyt sinulla ei ole enää jäätelöä, vaan maitopirtelö. Eikö ole parempi? Tule, kaadetaan se tähän kuppiin. Ja tässä vastavalmistettu pirtelö, jossa on kermavahtoa päällä ja tietenkin pilli. Kiitos, Quentin. Tarvitsen ehdottomasti maitopirtelön juuri nyt. Niin kaunis ja herkullinen. Se on hyvä idea, Quentin. Herkullista. No niin, nyt on minun vuoroni. Vihdoin voin maistaa jäätelöä. Minulla on tässä suurin lusikka. Oho, anna kun kokeilen. Se on niin makeaa ja herkullista. Voi, haluan maistaa lisää. Ups, en saa lusikkaa irti. Tytöt, en saa lusikkaa irti. Mitä minun pitäisi tehdä? Ai niin. Okei. Lusikka ei irtoa. No, olen hämmästynyt, mutta otin kaiken jäätelön ja se on kovaa. Keksin loistavan idean. Teen heille jäätelölumiukon. Näetkö? Kaikki järjestyy. Laitamme toisen pallon ja nyt tarvitsemme kolmannen. Odota, mutta jäätelöä ei ole enää. No, meillä on sitten vain 2 palloa. Vähän jäätä ja hampaita. Marmeladeilla. Ja tietysti kaulaliina, jonka isoäitini teki. Pidätkö siitä? Olen innoissani. Hyvää työtä, Quentin. Kiitos. Niin hyvä, eikö? Olen Nero. Voi ei. Jess, et voi syödä sitä. Tämä on minun lumiukko. Miley, tyttö, lopeta. Minun täytyy suojella lumiukkoa sinulta. Parempi näin. Jess, sinun pitää peittää suusi myös. Tulen nyt. Mene pois täältä. Aivan oikein. Parempi, eikö? Hienoa. Kukaan ei uskalla syödä lumiukkoani. Kuulitko sen? Olet niin mukava. En anna sinun satuttaa itseäsi. Olet vain minun. Olet niin herkullinen. Wow, mitä kupujesi alla on? Aloitetaan Mileyn pienestä kupusta. Se on homejuustoa. Sen pääominaisuus on, että se haisee kamalalta. Se on varmaa. Täytyy suihkuttaa hajuvettä. Oi, ihana tuoksu. Ei haise enää. Kokeillaanpa sitä. Voi kamalaa. Olen huonovointinen. Tää on todella pahaa. Onnea teille. Hyi, mene eteenpäin. Katso, mitä kupujen alla on. Onko minulla isompi pala? Voi ei. Minulla on valtava pala haisevaa juustoa. En aio syödä sitä. Odota! Minulla on idea! Minun täytyy muuttua taikuriksi. Nyt on parempi. Näytän teille tempun. Seuratkaa taikasauvaa tarkasti. Ja nyt katsotaan, mitä on kupukannen alla. Ei mitään. Se on taikuutta. Taikuri ei paljasta salaisuuksiaan. Mikä haisee niin pahalta? Tärkeintä on olla näyttämättä sitä tyttöjen edessä. Hei, mitä haluat? Ehkä hatussasi on jotain. Luulitko, että me uskoimme sinua? Syö se. Toivoin, että se toimis. Se on hirveän mautonta. Ei! No, Quentin, olet niin hauska. Jes, katsotaan mitä konepellin alta löytyy. Minun? Siellä on iso pala haisevaa juustoa. Voi ei. Menen nyt pyörtymään. Miley, näitkö sen? Jess pyörtyi. Ja mitä meidän pitäisi tehdä? Aivan oikein. Muutumme kokeiksi. Voila. Hienoa. Koristele juustopala kermalla. Nyt se näyttää kakulta. Näetkö ideani? Okei. Olen melkein valmis. Hienoa. Jes. Hyvää huomenta. Päätimme korvata juuston kakulla. Kokeile sitä. Olen järkyttynyt. Minulla on vihdoin jotain herkullista. Oi, niin hyvää. Tykkään siitä todella. Niin hyvää. Kerma maistuu ihanalta. Odota. Jokin ei ole oikein. Tuo on ällöttävää. Se on sittenkin haisevaa juustoa. Valehtelit minulle. Joo, huijasimme sinua. Voi ei. Minulle tulee huono olo.
Ja miltä se haisee? Oho, menetän tajuani. Oikeus on toteutunut. Hurraa! Jee! Pääsimme superhaasteeseen. Suuri, pieni tai keskikokoinen ruoka. Purukumia. Vau! Mutta mitä sisällä on? Miksi emme kokeile sitä ensin? Mikä tää pieni purukumikappale on? Se on aika hauskaa. Katso, se on jojo. Hauskaa. Voi, ei! Miksi minulla on pienin annos? Se on kuitenkin niin herkullista. Loistavaa lihaa. No niin, olen valmis. Ja nyt on aika puhaltaa kupla. Vau! Mikä valtava! Minulla on hieman kylmä. Okei, Quentin, nyt sinä. No, mitä Keskimääräinen minulla on purukumi, mutta tässä? se on parsakaalia. Ihanko totta? Kamalaa. Kuka ylipäätään keksi tällaisen purukumin? Mutta katso tätä. Tikkuja. Ehkä voin syödä sen niiden kanssa kuin syömäpuikoilla. Okei, kokeillaanpa. Nyt kääritään se näin. Ja jatka, Quentin, ryhdistäydy. Tämä on ällöttävää, mutta selviän tästä. Melkein. Yritä. Okei, vähän vielä. Ja nyt? Voi puhaltaa ilmapallo. Voi se puhkesi. Voi kamalaa. Sofi, se ei ole hauskaa. Vau, se on purukumia. Se on niin valtava. Otan tämän poran. Ja haarukka! Ja katso! Se on niin helppoa! Se menee suoraan haarukkaan. Oi, se on niin iso purkkapallo nuudeleista. Täydellistä. Ja todella herkullista. En voi lopettaa. Oi, unelmani on toteutunut. Sofi, voisitko jakaa kanssani? Kiitos. Niinpä niin. Olet jo syönyt oman osuutesi ja olen melkein valmis täällä. On aika puhaltaa kupla. No, kun kerran olet niin ahne. Ota tää. Voi ei, käteni. Yök. Minulla on pieni nutellapurkki. Ja minulla on irlantilainen. Vau! Voi kyllä. Tytöt, minulla on iso purkki nutellaa ja se on kokonaan minun. Sofi, sinua ei onnista. Aloita. Ole hyvä. Oi, minulla on idea. Nyt aion valmistaa nutellajäätelöä. Katso, minulla on tikku ja minulla on pakastin. Ja siistiä, katso sitä. Nyt voin nuolla tätä nutellaa. Se on niin herkullista. Tule, Maili, nyt on sinun vuorosi. Oi, vau. Minulla on kokonainen purkki ja katsotaan. Ai niin. Tämä makeus. Rakastan sitä niin paljon. Tietenkin, on hyvä syödä sormella, mutta lusikalla se on paljon parempaa. Voi kyllä. Olen kuin paratiisissa. Syön, enkä voi lopettaa. Toinen lusikallinen ja vielä yksi. Voi kyllä. Niin, hyvä. Voi, luulen, että olen valmis, mutta siellä on vielä vähän jäljellä. Mitä minun pitäisi tehdä? Voi, minulla on idea. Aion ottaa maitoa ja kaataa sen purkkiin. Sulje kansi ja ravista. Se on toinen juttu. Nyt meillä on suklaapiirtelö. Oi kyllä, katsokaa tuota. Katsokaa kaunista lasiani, jossa on kermavaahtoa päällä. Ja lisää strösseliä, tietenkin. Ja nyt voin nauttia siitä pillillä. Okei, mikä purkki nutellaa? Se on kuin unelma. Minun on pakko kokeilla paahtoleipää sen kanssa. Dippaan vähän lisää. Oi, niin herkullista, että haluan tehdä kokonaisen kasan näitä voileipiä kerralla. Okei, laitan leivän pöydälle ja kaadan nutellaa suoraan purkista. Oi, enemmän on parempi. Mikä juhla siitä tuleekaan? herkullinen asia.
joten nyt peitämme voileipämme toisella leipäkerroksella ja voin maistaa sitä. Miksi katsotte minua noin, tytöt? Hyvä on! Ottakaa vain, jos haluatte. Mitä minulla on tässä? Mikä pieni ruisku ruotsalaisten kanssa? Ja minulla on keskimääräisen kokoinen ruisko. Ja minulla on valtava. Quentin, pysy poissa tästä. Minulla on idea. Leikataan ruiskujen päät pois, niin karkki on helpompi saada. Joo, juuri niin. Aion olla ensimmäinen. Karkkien maistelua. Ja kuinka herkullista. Odota, siinäkö kaikki? Voi ei, aion itkeä. No, okei, Sofie, syö osasi. Okei. Mielelläni. Tule tänne, herkku. Ai niin. Se näyttää niin hassulta. Eikö Joo, vain? tää on niin hulvatonta. Se on niin herkullista. Maili, sinun vuorosi. Voi kyllä. Miten onnekas olen. Niin paljon karkkeja. Ne ovat niin herkullisia. En voi lopettaa. Haluan lisää ja lisää ja lisää. Voi, niin hyvä. Miksi katsot minua noin? Ai, et ole vielä valmis? No, minä olen valmis. Joten syö enää. Hyvänen aika. En olisi koskaan uskonut, että pieni annos olisi minulle erittäin miellyttävä. Oi, nämä takissipsit ovat todella tulisia. Toivottavasti yksi sipsi on siedettävä. Kokeillaanpa. Oi, miten tulista. Tämähän on myös... Onnea, kaverit! Okei, olen valmis. Keskikokoinen paketti terävimmillä sipseillä. Minun on syöty. Ja se on aivan sietämätöntä. Ai vielä yksi. Ja vielä yksi. Oi voi. Oi, Spadi, katso. Hän vei hengen minulta. Liekit tulevat korvistani ja suustani ja korvistani. Quentin, aion pelastaa sinut. Tuli on sammutettava vedellä. Siinä se. Liekki on sammunut. No, kiitos Sophie. Mutta mikään ei auta Mailia enää. Voi ei. Se on vain jättimäinen sipsipakkaus. Ja ne ovat todella mausteisia. Oi, ja ne ovat niin isoja. Okei. Pääasia on olla hengittämättä. Apua. Vau, se polttaa niin Katso! paljon. Tarkoitan, se on kuin liekkejä. Ensimmäinen ulos. Okei. Viimeinen. Niin paljon on jo takana. En saa luovuttaa. Voi. Herkkuja. Laitoininko todella tulen sammuksiin? No mikä lahja? Katso, Maili, minulla on suklaakissanpentu. Näetkö? Siistiä vai mitä? Kyllä, se on todella söpö. Ja mitä pidät tästä hurmaavasta kaverista? Voi. Wow, anna minun silittää sitä, ole kiltti. Ole kiltti, hän on niin söpö! Ai! Älä näyttää siltä, että hän tykkää leikkiä. Näetkö? Voi, piditkö nauhasta? Anna kun leikkaan sinulle yhden. Vau. Voi, leikkasit nauhan kissalle. Okei. Se näyttää niin söpöltä päälläsi. Luulen, että minulla on loistava idea. Lankojen ja neulontapuikkojen avulla neulon sinulle hatun. Mitä sinä teet? Ole hyvä. Voi, kuinka söpöä. Vau, Miley, olet mahtava. Sinun kissanpentusi on todella ihastuttava. Tiedän, mutta hän vaikuttaa nälkäiseltä. Nyt aion tarjota hänelle maitoa. On paljon kätevämpää juoda tästä pienestä kulhosta. Ole hyvä, kulta. Hän näyttää pitävän siitä. Hän kehrää niin sulosesti.
Okei, no nyt on minun vuoroni kokeilla kissaani, koska se on suklaata. Rakastan suklaata todella paljon. Herkullista. Se on mahtavaa. Ai niin hyvää. Hän on niin herkullinen, etten voi lopettaa. Joo. Älä katso Kisu, älä katso Danyn. Et ehkä pidä tästä lounaasta. Se on tosi siistiä suklaata ja jopa maidon kanssa. Ai ne, aion käyttää maitoa nyt. Kaadetaan se sisään. Ja sekoita vähän. Ja tässä mennään. Minulla on suklaamaitoa ja suklaata. Olet niin hauska, Danny. Ai niin, olen valmis. Kokeillaanpa. Tässä on pilli. Niin herkullista. Vau, se on mahtavaa, Danny. Teit todella siistin juoman. Ei, älä koske kysymättä. No, voinko kokeilla sinun koktailiasi? Kiitos. Kiitos. Älä katso minua noin. No, anna minun jatkaa. Mikä se taas oli? Annatko meidän tehdä sen? Ole kiltti. No, miten voisin kieltäytyä? Ole hyvä, ota itse. Vau, kiitos. Kuinka herkullista se onkaan. Okei, katsotaanpa. Vau, niin paljon maissia. Rakastan sitä. En pidä maissista. Mikä sääli. Älä huoli, voin syödä meidän molempien puolesta. Mitä tapahtuu? Miksi en voi purra sitä irti? Se ei olekaan niin helppoa kuin luulin. Perun sanani, en halua syödä sitä nyt. Hei, voitko auttaa minua? Ole kiltti, Miley. Ai, hyvä on. Voi tule nyt. Kiva. No, se ei ollut helppoa, mutta se oli hauskaa. Okei, minun täytyy kokeilla maissiani nyt. Odota, mitä? Se ei ole maissia. Se on suklaata. Voi kyllä, minulla oli onnea saada suklaata maissin sijaan. Herkullista. Okei, luulen, että olen kunnossa. Vau, olet onnekas ja minun maissini on kova kuin kivi. Okei, luulen, että minulla on idea. Oi niin hyvää. Ai niin, kyllä. Miksi katot mua noin? Mitä haluat? Unohdin täysin, että maissista voi tehdä popcornia. Otan tämän ja tämänkin. Hei, mitä sinä teet? Tämä on minun suklaamaissini. Danny, tämän on parasta olla hyvää. Voi usko pois, niin tulee olemaan. Lopeta! Anna minun maissisuklaani takaisin! Danny, olen todella vihainen sinulle juuri nyt. Okei, se on valmis. Vau. Mitä tapahtuu? Meillä oli popcornisade. Katso, se on todella herkullista, eikö niin? Oi, mitä me saadaan tällä kertaa? Wow, muna. Joo, sain Kinder-yllätysmunan. Katso, tää on niin siistiä. En malta odottaa, että pääsen maistamaan sitä. Entä sinä, Miley? Minulla on oikea kananmuna. En halua syödä raakaa munaa, mutta minulla on idea. Laitan veden liedelle, keitän sen ja kypsennän munan. Kuinka kauan se kestää? No, minulle riittää, että avaan suklaamunan ja murskaan sen. Voi, nyt voin maistaa näitä pieniä paloja. Oi, niin hyvää. Rakastan valkoisen ja maitosuklaan yhdistelmää. Hei Miley, älä edes ajattele sitä. Tunnen sinut. Anna minun nauttia kinderistäni omaksi ilokseni. Lopeta. Älä yritä suostutella minua. Okei, mitä meillä on täällä? Suurennuslasi. Kuinka epätavallista ja hauskaa. Kaikki on nyt niin suurta.
Okei, katsotaanpa. Mitä Grimace tekee täällä? Hän näyttää pitävän hauskaa, kun hän loistaa noin. Voi, tanssisi on siisti, Grimace. Katsotaanpa, mitä Miley aikoo tehdä. Okei. Mitä? Ei! Älä heitä sitä veteen! Kana kuoriutuu siellä! Ei, Miley, ei! Oi, mahtavaa! Voi, sinä pelastit hänet! Älä pelkää, emme satuta sinua, ollaan ystäviä, oletpa söpö. Vau, selvisimme haasteesta ja nyt meillä on uusia lemmikkejä. Hurraa! Siistiä, katso lemmikkejämme. Minulla on Tipu ja sinulla on pieni söpö kissanpentu. Ai niin, se on varmaa. Asutaan yhdessä. Näyttää siltä, että uudet ystävämme ovat ystävystyneet. Katso! Voi, eikö he olekin söpöjä yhdessä? Voit saada matkalaukullisen rahaa, mutta jos valmistat Dubain suklaata minulle. Jokaisella on tähän eri budjetti. Alex valmistaa suklaata $1. Tässä ei ole paljon ainesosia, kuten näet. Ja Jane kokkaa $100. Täällä on jo paljon enemmän valinnanvaraa. Mutta Max valmistaa suklaata $1,000. Hänen ainesosavalikoimansa on vaikuttava. Jos kaikki ovat valmiita, aloitetaan. Tuo on loistava idea. Otetaan suklaa esiin. Ihan näin. Nyt laitamme sen muottiin. Aseta suklaapatukat paikoilleen. Ja nyt sulatamme sen hiustenkuivaajalla. Tässä se on. Minun täytyy saattaa se nestemäiseen tilaan. Hienoa. Juuri mitä tarvitsin. Alex, ota se. Wow! Okei. Tämä voi olla hyödyllistä myös minulle. Sulatan vaaleanpunaisen suklaani. Wow, se oli nopeaa. Shasser A. Nasasa. Sinulla on halpoja suklaita ja minulla on paljon parempia. Tämä muotti on pieni, mutta tämä on valtava. Täytämme sen silti suklaasuihkulähteestä. Se voisi olla hyödyllistä minullekin, koska Max heitti sen pois. Voin käyttää sen. Ota nestemäinen suklaani, kaada se muottiin. Asaisesti levitetty kerros. Ja nyt minun täytyy jäädyttää kaikki. Voin lainata sprayta Janelta. Mitä sä teet? Alex, tää ei oo reilua. Se on minun. Okei, minun täytyy kokata nyt jotain. Otamme erityisen rasian Dubain suklaalle. Siellä on pistaasia ja herkullista kadaifitaikinaa. Se on niin hyvää. Sit kaada lisää suklaata sen päälle. Niin ihanaa. Ja käytän vaalean punaista nutellaa täytteeseen. Itse asiassa enemmänkin. Siinä se. Nyt kaadetaan kerros suklaata kaiken päälle. Minulla on toinen idea. Mä teen hattaraa. Minulla on siihen kone ja minulla on sokeria. Laitamme vain sokerin sisään ja nyt kääritään hattara tikun ympärille. Se toimii. Kukaan ei kertonut minulle, kuinka minun pitäisi käyttää sokeria. Tein hattaraa ja käytän sitä suklaan täytteenä. Nam. Juuri noin. Laitamme sen ja kaadamme lisää suklaata päälle. Hienoa. No, tarvitsen kultaa. Hieron sen suklaaseen tämän lihamyllyn avulla. Katso tuota. Kultapölyä tulee ulos. Hienoa. Ripottele sitä koko suklaalle. Ihastuttavaa. Nyt kokki on jo täällä. Kokeile suklaatani. Vau, teit sen todella nopeasti. Aloitetaan Maxista. Miten puraisen sen? Aivan, murra se. Okei. Nutella-täyte. Se on loistava idea. Tästä tuli herkullinen. Max, sinä teit työn. Entä mitä kollegasi tekivät? Ja mulla on myös ihanaa suklaata. Kokeile sitä. Totta kai. Se näyttää herkulliselta. Otetaanpahan pala. Pistaasitäyte klassinen Dubain suklaa. Ja mitä Alex teki $1? Murretaan se.
Vau, sisällä on hattaraa. Herkullisti. Alex, onnistuit hyvin. Ota palkintosi. Voi! En voi uskoa silmiäni! Tyypit, voitin! Ettekö ole iloisia puolestani? En jaa tätä! Nyt Jane kokkaa $1. Ainesosia ei ole paljon, mutta jotain siitä varmasti syntyy. Max kokkaa $100. Täällä ainekset ovat jo parempia. Ja nyt Alex kokkaa $1,000. Hienoa. Näytän sinulle, mitä sinun tulee tehdä. Ja se tulee olemaan maito, piirtelö. Odotan. Minulla on 1 mansikka. Okei, murskataan se kaiverretulla haarukalla. No, juuri noin. Luulen, että se toimii. Kaadetaan se kuppiin. Nyt kaada maito sen päälle. Ja siitä tuli lopulta ei kovin houkutteleva. Okei. Voi, sinun kokteilisi on niin halpaa. Anna kun näytän, miten tehdään todella herkullinen cocktail. Kaada mansikat tehosekoittimeen maidon kanssa. Nyt, laita se päälle ja sekoita kaikki yhteen. Hienoa. Haluan tehdä kokteileja erilaisista marjoista. Tulee olemaan mansikkaa, viinirypälettä ja mustikkaa. Koristamme kaiken kermavahdolla ja jäljelle jää vain ripotella värikkäitä nonparelleja suoraan päälle. Lisäämme sitten putken jokaiseen näistä kokteileista, jotta kokki voi juoda mukavasti. Sulla ei varmasti oo sitä. Niin siistiä. Hänellä on 3 kokteilia. No, tämä lisää hänen voittomahdollisuuksiaan. Ja minulla on jäljellä vessapaperia. Teen cocktailputken jäljelle jääneestä paperista. Kai se toimii. No, minun tarvitsee jäätelöä. Se on niin herkullista. Nam. Siirrä isompaan lasiin. Nyt lämmitä sitä hiusten kuivaajalla niin, että jäätelö sulaa. Tämä on minun cocktail. Mahtavaa. Nyt koristele se kermalla ja erilaisilla herkuilla päälle. Keksejä, suklaata. Haluan tehdä paljon karkkikoristeita. 5 sekuntia. Siitä tuli kaunis, eikö? Hienoa. Kokki on tulossa. Mitä olette tehneet? Kehukaa sitä. Maxilla on 3 kokteilia. Kokeillaan ensimmäistä. Aika herkullista. Toinen on loistava. Ja 3. ei huono, Max. Teit hienoa työtä. Kiitos, kokki. Nyt on Janen cocktail-kutsut. Mitä sinä teit? Tämä paperi, yök. En edes halua kokeilla sitä, Jane. Odota, sinun täytyy. Se on itse asiassa herkullista. Hyvä on, jos vaadit. Ai! Kokkihan sinä, mitä tuo oli? Okei. Katsotaanpa, mitä sinulla on täällä, Alex. Keksejä päällä. Ja muita. Suklaaherkkuja. Mahtavaa. Ja katso tuota sävelmää. Itse cocktail on upea. No, onneksi olkoon toisesta voitosta. Oletko tosissasi? Joo, toinen voittoni. Älkää olko kateellisia minulle, kaverit. Mitä? Ei. Minulla on $1 edestä ainesosia. Ei ole reilua. Ja olen 100. Ei hassumpaa. Kaikki mitä tarvitsen on täällä. Ja minulla on $1,000. Vau. On ensimmäinen kerta, kun näen niin paljon erilaisia ruokia. Voi, minun olisi pitänyt keksiä toinen tehtävä, mutta unohdin. Missä se on? Voi. Hyväksytty. Missä muna on? Okei, siinä kaikki. Vain 1. No, hyvä on. Hajotan sen. Voi, se on niin ällöttävää. Minulla on siinä hieman kuorta, mutta se ei haittaa. Laita liesi päälle maksimille. Odota, se rikkoutui vahingossa. Ei voi olla totta, pannussa on tuli. Miten saan sen sammumaan? Voi ei. Kaikki palaa kohta. Mitä minun pitäisi tehdä? Minun täytyy sammuttaa se kiireesti. Okei. Aloitan tekemään munakokkelia $100. Tässä ei ole mitään monimutkaista. Rikotaan pari munaa paistinpannuun. Lisätään makkara ja pekoni ja paistetaan se. Ja päätin erottaa valkuaiset keltuaisista. Nyt lisää punainen väriaine. Täydellistä. Sekoita kaikki. Siitä tuli punaista proteiinia. Nyt puristamme sen toiseen osaan proteiinia ja me käärimme sen rullalle.
No laitetaan se lautaselle. All signs tuli Crane Spikes. Sitten mä koristelen sinapilla. Percy Marinin ja Brassica tomatin. Kokki, olemme valmiita. Minä olen yhä tulessa, kokki, mutta olen valmis. Okei, kokeillaan. Mutta sitä on mahdotonta syödä sen ollessa tulikuuma. Mitä tuo on? Yäk, se on ällöttävää. Palaneet paistetut munat, mene pois. Jane, mitä sinä teit? Hyvä on. Näyttää kauniilta. Kokeillaan sitä. Melko herkullista. Ja otamme myös kirsikkatomaatteja. Here the sauce. Kiitos, kokki. Yritin. Okei, katsotaanpas mitä sinulla on täällä. Pidän englantilaisesta aamiaisesta. Näyttää tosi herkulliselta. Upeaa. Kaikki sopii niin hyvin yhteen. Mutta tällä kertaa Shane voi. Oi, kuinka yllättävää. Kiitos. Mutta haasteen tulosten mukaan Alex voittaa. Olet voittanut $1 miljardia. Joo, mahtavaa! Onko se hän taas? Mutta miten? Miksi katsot minua aina oudosti? Oho! Oi voi! Kai minun täytyy juosta. Ja rahat! Pysytään mukana! Odota! Alex menetti muutaman dollarin. Otan ne itselleni. Kuinka mielenkiintoista. Mitä kuvun alla on? Otetaan selvää. Oh voi. Se on siili. Kuinka ihanaa. Silitetään sitä. Odota. Tässä on jotain vialla. Nämä piikit näyttävät epätavallisilta. Kokeillaan. Vau, ne ovat suklaata. Entä Melissa? Oi, ja minulla on oikea siili. Kuinka söpöä. Haluan silittää häntä niin paljon. Tule tänne. Ai, se sattuu. Pistin itseni siilin piikkeihin. Sain idean. Voin silittää siiliäni hanskat kädessä. Kyllä. Se on paljon parempi. Olet niin suloinen. Minulla on lahja siilillesi. Kuinka söpöä, kiitos. Laitetaan siilini tähän. Lepää, rakas. Lisätään rantavarjo, pöytä ja viileät lasit. Nyt siilini lepää. On aika syödä suklaasiilini. Kokeillaanpa. Näyttää herkulliselta. Herkullista. Rakastan sitä. Odota, sain idean. Pidä kulhoa. Miksi? Ahaa, keksin sen. Laitamme siilin kulhoon ja laitamme lieden päälle. Siili suli nopeasti pois. Nyt kaada suklaa mukeihin. Katso näitä söpöjä mukeja, joissa on siilejä. Juuri noin. Ja koristele vaahtokarkeilla. Nyt juodaan kuumaa kaakaota yhdessä. Kiitos Jane. Meille. Odota, Jane, minulla on idea. Kaadetaan vähän siililleni. Olen varma, että hän pitää siitä. Nyt voimme juoda kuumaa kaakaota yhdessä. Nam. Se on kosmetiikkaa. Siistiä. Se näyttää upealta, niin kauniilta. Ja mulla on myös meikkejä. Ne näyttävät niin siisteiltä. Mä haluan todella tehdä meikkini. Aloitetaan huulista. Mikä kaunotar. Eikö niin? Ja haluan laittaa huulipunaa myös. Katso. Siistiä. Mutta huulipuna on niin makea. Odota, se on suklaata. Herkullista. Niin maukasta. Minulla on suklaameikkiä. Siistiä. Voi, iso juttu. Ja voin tehdä hienon muodonmuutoksen. Ensin laitan luomiväriä. Sitten poskipunaa poskille. Vähän korostusväriä. Here, hienoa. Siitä tuli kaunis. Olin oikeassa, mutta minulla on suklaapeili, jonka voin syödä. Se on paljon parempi. Voi, jätä minut rauhaan, Jane. Okei, maistetaan palettia.
Täyte on Dubain suklaata. Vau. Odota, mitä sinä teet? Tuoksuu herkulliselta. Tämä on uusi parfyymini. Vaihdetaan vaatteet. Tämä mekko on upea. Ja lisätään korkokengät, lassit ja korvakorut. Nyt muodonmuutos alkaa. Oi, katso nyt mikä kaunotar olen. Jane, mitä sinulla on jäljellä? Se näyttää suklaaharjalta. Oi, niin herkullista. Melissa, sinulla on suklaata kasvoillasi. Anna, kun yritän pestä sen pois sinulle. Vain vähän lisää ja valmista. Oho, en huomannut, että lautasliina oli suklaassa. Mikä hätänä? Odota, katson. Anna peili, Jane. Voi ei! Mikä on vialla kasvoissani? Vau, se on kassakaappi. Siistiä, mietin mitä sisällä on. Jane, otetaan selvää. Avataan kassakaappi. Se ei toimi. Mitä minun pitäisi tehdä? Miten avaan sen? Okei, minun täytyy miettiä sitä. Oi, odota, minulla on hiuspinni. Kokeillaan käyttää sitä. Odota, Jane. Älä tule lähemmäksi. Okei, avataan minun kassakaappini. Okei. Mitä? Mikä hätänä? Se on suklaata. Katsotaanpa sitten, mitä sisällä on. Ja se on niin herkullista. Voin varmasti avata sen hetkessä. Vau, siellä on lisää suklaita sisällä. Katso. Siistiä, mutta olen yhä kiireinen. Hiuspinnini on nyt vääntynyt. No, se on sydän, mutta se ei avaa kassakaappia myöskään. Odota, minulla on sorkkarauta. Siistiä. Voin nyt varmasti avata kassakaapin. Miksi se ei toimi? No, kun Melissa on niin kiireinen kassakaapin kanssa, kokeilen vähän karkkia omastani. Murretaan ensin kassakaappi. Joo, se toimii. Nyt minulla on kaikki karkit. Mahtavaa. Voin syödä suklaata ja karkkeja. Ne ovat niin herkullisia. Tule. Ei. Se ei onnistunut myöskään. Sorkkarauta meni rikki, sitten minulla on vain yksi vaihtoehto jäljellä. Dynamiitti. Pian tulee pieni räjähdys. Ai niin. Lopultakin. Odota, mitä? Sekään ei toiminut. Mitä minun pitäisi tehdä? Voi ei, Jane, älä tule lähemmäksi. Odota. Oliko koodi koko ajan toisella puolella? Kokeillaan. Oi kyllä, se toimii. Katsotaanpa mitä sisällä on. Näyttää olevan kortti. Keneltä se on? Odota mitä? Varas varasti kaiken. Voi ei. Minulla ei ole mitään. Melissa, tule. Tässä on karkkia. Älä ole pahoillasi. Jaan sen. Mahtavaa, kiitos. Miten valkosipuli haisee? Onko minun pakko syödä se? Ja minulla on suklaavalkosipulia. Siistiä, se on herkullista. Namia. Haluatko kokeilla minun myös? Se on ällöttävää. En pidä siitä ollenkaan. Jack, iljetys. Siinä on myös kamala haju. Voi ei! Jälkihengitys on pahinta. En voi edes katsoa sinua. No, sain idean. Aion leikata valkosipulin kynsiksi veitsellä. Se toimii. Nam. Se on niin herkullista. Voi, se oli loistava idea. No, haluan myös kuoria valkosipulini näin. Kokeillaanpa. Tule nyt. Ja nyt se toimi. Kokeillaan. Voi, edelleen ällöttävää. Voi, Namia. Minulla on kamala haju suustani. Joo, olet oikeassa. No, löysin toisen tavan syödä tämän valkosipulin kynnen. Mä laitan sen vain puristimeen ja painan. Voi kyllä. Nyt minulla on suklaaspagettia. Niin herkullista. Melissa, tarvitsetko yhden?
Ei, kiitos. Tule nyt. Ehkä tämä on helpompaa. Okei, hyvä on. Ehkä olet oikeassa. Laitetaan valkosipuli sisään. Purista suoraan suuhuni. Näyttää itse asiassa hyvältä, mutta silti ällöttävää. Minulla on yhä huono olo. Menetän tajuntani. Jack, mikä haju? Vau, se on iPhone. Uusi iPhone. Kuinka siistiä. Katsotaanpa, mitä täällä on. Vau, suosikki TikTokini. Niin hauskaa, Jane. Ja minulla on suklaa iPhone. Siistiä. Kokeillaan sitä. Herkullista. Rakastan sitä. Dummy. Oi, mitä siellä tapahtuu? Otatko kuvia? Kyllä, se on niin hauskaa. Mitä? Mutta miten? Näytit kamalalta. Se tulee varmasti olemaan kamalaa nyt tästä kulmasta. Odota, mitä? Se näyttää yhä hyvältä. No, entä jos otan kuvan itsestäni? Mitä? Miksi se ei toimi minuun? Miten se on mahdollista? Okei, otetaan kuva yhdessä. Juusto. Hei, älä keskeytä minua! Mitä? Näytän yhä kamalalta ja Jane on upea. En tarvitse tätä iPhonea. En halua nähdä näitä kuvia itsestäni. Ja haluan jakaa suklaata kanssasi. Älä ole vihainen. Kiitos. Se on todella parempaa. Tervetuloa ruokahaasteeseen köyhän Maryn ja rikkaan Brittanyn kanssa. Wow. Ja superrikas Vanessa. Kuka antoi minulle tämän lapiota muistuttavan jutun? Ja mitä minun pitäisi tehdä sillä? Tiedätkö sinä? Se on purukumin raaputtamiseen pöydän alta. Näetkö? Sinun täytyy raaputtaa ne pois. Noin. Mitä? Yök. En halua tehdä sitä. Okei, otan sen takaisin. Ja sitten katsotaan. Voi ei. Se on ällöttävää. Tule kiireesti luokseni. Oletkin jo täällä. Pureskele tätä purukumia minulta. Se on uusi tehtävä. Mitä tarkoitat, et halua? Kaikki mitä tarvitset on rahaa. Ota se. Nyt pureskele tätä. Anna mennä. Hyvin tehty. Nyt pois täältä. Mene. Mene. Kyllä, tytöt, näin pitää ongelmat ratkaista. Ja nyt on teidän vuoronne kokeilla purukumia. Okei, olen seuraavana. Minulla on epätavallinen purukumi. Hopean värinen. Se on niin pitkä. Voi, rakastan sitä. On aika kokeilla. Pidin siitä. Niin minä otan seuraavan. Siistiä. Ja sitten... Aion ottaa toisen. Voisin syödä tätä ikuisesti. Ja sitten toinen ja toinen. Täydellistä. Viimeinen. Entä jos puhallan ison kuplan? Juuri niin aion tehdä. Vau! Kaikki muuttui hopeiseksi ja kiiltäväksi. Mahtavaa! Mitä mieltä olette, tytöt? No, Brittany, se sopii sinulle erittäin hyvin. Toivon, että minulla olisi asu kuten sinullakin. Tule, Mary, nyt on sinun vuorosi kokeilla. Okei, on aika avata se. Minulla on kultainen purukumi ja se on tosi iso. Vau, se hohtaa niin paljon. Tästä kirkkaudesta voi jopa sokeutua. Voi, se on kultaa. Pidän sen ulkonäöstä. Siinä on myös strasseja. Annapa kun kokeilen. Oi, niin makeaa. Otan toisen puraisun ja toisen sieltä täältä. Tämä on parasta purukumia, mitä olen koskaan syönyt. On aika puhaltaa kupla. Wow. Kuinka iso ja kultainen se oli? Kaikki on peitetty kultaisella kimalluksella, Mary. Odota, Mary, mikä sinulla on hätänä? Mitä? Mulla on kultainen.
Kirjaimellisesti. Mikä tää cupcake on? Se on liian vähän. Joo, olen nähnyt parempia kakkuja. Mitä sinä tarvitset tätä kelloa varten? En edes tiedä, mitä sen kanssa tekisi. Tytöt, tiedättekö, miten se tehdään? Soitanko minä vain sitä? En tiedä. Sain vain yhden cupcake-leivoksen ilman kermaa, vaikka luulen tietäväni, mistä saan kermaa. Vanessan kakussa on tarpeeksi kermaa. Peitän cupcake-leivoksen kermalla. Anna kermani takaisin. Ehkä ennen kuin he lähtevät, voin ottaa kuppikakun kermalla. Se ei onnistunut. Minulla on kuppikakku, mutta luulen, että sotkeuduin. Ei se mitään, mutta sain kerman kuppikakulle. Nyt se on siinä. On vain harmi, että se ei riitä. Älä ole kateellinen, sinun vuorosi. Olkoon niin. Kokeilen tätä kakkua. Otan lasin. On helpompaa ottaa palat kakkua sen kanssa. Nyt se on kätevä syödä lusikalla. Tämä kerma on niin herkullista. Nyt on selvää, miksi Brittany halusi sitä niin paljon. Olet niin onnekas. Olen jo syönyt lasin kakkua. Voit aloittaa sen päällä olevista karamelleista. En halua enää loppuja. No? Mary, mene eteenpäin. Soita kelloa. Jos ajattelet niin, sitten hyvä on. Yritän soittaa. En ole koskaan aiemmin soittanut tällaisia kelloja. Se on selvästi jonkun kutsumiseen. Tule nyt. Vau. Onko tuo minulle? Onko tää todella niin upea kakku? Ja se on kokonaan iso ja kokonaan minulle. En voi uskoa, että mä olen koskaan unelmoinut tällaisesta kakusta. Vau! En tarvitse kelloa enää. Vau! En ole koskaan ennen nähnyt tällaista kakkua. Joo, hänen kakkunsa on parempi. Tämä koska Fiona Lacronisitarius on the Resenimerol. Siistiä. Haluan tämän crownun, mutta tiedän kuinka huijata Marya. Vau! Kiitos, Brittany. Luuletko, että olen kuningatar? Mahtavaa! Kyllä, tietysti annoin sen sinulle, koska ajattelen, että olet kuningatar. Taisi olla huono idea. Kruunus suli suoraan päähäni. Se on herkullista joka tapauksessa, mutta olen suklaan peitossa. Mutta tiedän, että se suli jotenkin. Se on herkullista joka tapauksessa. Aion syödä kakun nyt. Miten herkullista ja makeaa. Mahtavaa. Syön sen käsin. Inhottavaa. Herkullista. Niin hyvä. Rakastan sitä. Mitä sinä teet? Voi, älä nyt viitsi. Joten mitä meillä on täällä? Pizzan reunoja. Minulla on ollut onnea koko päivän. Ja minulla on makea pizza. Ihanaa. Tämä pizza on ehdottomasti minulle. Katso. Vaikuttavaa! Voi, raukka, sillä on tynkiä! Iso juttu. Voin syödä senkin. Luulen, että täällä on jonkun hiussa. Oho. No, harjaan sen pois. Vesiletkulla! Mitä sinä teet? Kastelet minut kokonaan! Voi, anteeksi. Pizzani on mennyt. Voi ei. No, ei se mitään. Voin silti syödä reunat. Joo, en kadehdi sinua. Luultavasti aloitan pizzastani. Se on kokonaan makeista aineksista tehty marmeladin ja vaahtokarkkien kanssa. Ja taikina on voideltu Nutellalla. Ehkä voin kokeilla sitä myös. Jaetko kanssani? Ei, se on minun. Niin herkullista. Rakastan makeisia. Oi, ihanaa. Hiivin hänen taakseen ja varastan hänen pizzansa. Hän ei edes huomaa. Upea. Ai niin, se oli niin herkullista. Odota,
Missä on minun pizzani? Sinä pikkukonna. Mitä olet tehnyt? Söitkö kaiken? Se ei ole reilua. Tämä pizza oli todella herkullista. Menin jopa aivan sotkuiseksi. Voi, mikä pizza Vanessalla on. En aio antaa sen raukan syödä minun pizzaani myöskään. Mikä summallinen maku. Pizzassa on oikeita ketjuja ja koristeita. Hauskaa. No, missä on minun kelloni? Joten tarvitsen kaikki korut päälleni. Ja nopeasti. 1 sekunti. Tämä on tässä. Se on vain helpompi. Mitä? Mitä olet tehnyt? Anna minulle peili. Ei huono. Itse asiassa näyttää hyvältä. Okei. Hyvä on. Hyvää työtä. Tässä on rahasi. No niin, tytöt, älkää vain kateellisiksi tulko.